suoritus puhtautta sisältäen taiteellisen ja teknisen arvon, ja tästä koostuu myös 10 pistettä. Sitten mielenkiintoinen joukkuekuvi, nimittäin Japani, joka viime syksyn MM-kisoissa oli pronssilla nimenomaan nauhafinaalissa. Ja tämä joukkue harjoittelee hyvin paljon Pietarissa ja on asettanut olympiamitalin tavoitteeksi. Se on kyllä todella kova, mutta kyseessä on lahjakas nuori joukkue ja päästetään japanilaiset näyttämään teille nyt taitonsa. Joukkue on hyvin yhtenäinen, voimistelijat ovat samantasoisia, hyvin yhtenäisen näköisiä, joka tietysti tässä joukkueessa on myös tärkeää. Hienosti pyörivät myös japanilaisten piruetit. Katsokaapa tätä vaikeaa heittoa. Sieltä yksi voimistelija nauhalla heitti 3 nauhaa eri paikkoihin 3 voimistelijalle. Upeasti onnistui. Tässäkin ohjelmassa hyvin tätä tempon vaihtelua musiikissa, koreografiassa, joka on myös tärkeää, mutta siellä takana yksi tiputus mahtui tuonne ohjelmaan. Muuten erittäin hyvä suoritus. Yksi tiputus siellä tosiaan vaihdossa oli, ja siitä kuitenkin 0,5 vähennys tuonne suorituspuolelle. Erittäin yhtäaikaista oli japanilaisten voimistelu tuolla ohjelman aikana. Ja kuten kuvistakin nähdään, niin voimistelijat ovat hyvin samanmittaisia. Ja tietysti tuo ruumin rakenne, kuten voimisteluun kuuluu, hyvin kevyt ja kapoinen. Ja tässä näkyy hyvin myös kuvissa nuo upeiden pukujen yksityiskohdat. Eli kun valitaan musiikkia ja tehdään koreografiaa, niin yksi tärkeä osa kokonaisuutta on tietysti nuo välineiden värit ja pukujen värit sekä sitten koristelut. Ja mielestäni tässä on hyvä yhdistelmä, joka tukee tuota musiikkia ja koreografiaa. Kyllä, ja nauhat on myös kauniisti tuolla tavalla liuku värjätty. Nauhojahan voi ostaa valmiiksi värjättyinä tai sitten itse värjätä niitä haluamallaan tavalla. Ja tuon kilpailunauhan pituus on 6 metriä, ja nauha tietysti pitäisi olla liikkeessä ihan koko ohjelman ajan. Nyt saadaan Japanin pisteet 16.950, ja näillä Japani menee tietysti ykköseksi.